Ei muuta kuin antoisaa iltaa kaikille. Juho Haapoja, Härmähäju. Oi kansaa Suomen maan, väki täällä kulkee varpaillaan. Eikä tiedä kuinka juhlitaan, kunnes minä tempaisen. Kiiteen heitän työn, isäntäni oveen laudat lyön. Hatustani tai on taikayön, siinä minä liidän loistaen. Kun saavun kartanoon, tervetuloa maljat juotakoo. Sammioista juomat juotakoo, ihan vähän riitä ei. Lyön jalkaa lattiaan, ja mitä tömät miehet piiloistaan. Pelokkaina käyvät. Nautinnat ja humalat, nyt niin kuin taivaan jumalat. Minä kaappaan vaikka väkisin, ja ne loppuun asti juon. Saa maljat vuotaa ylikin, onlaista täynnä sylikin. Ne kuiskii äänin vakavin, minä tahdon miehen tuon. Vaan aina viimein tietenkin, taas rakkaan luokse kuljeksin. On kodin miesi lämpimin, sen luota rauhan saan. Nyt oveen kyllä koputin 100 kertaa, mut ei suostu avaamaan. Vaan mitäs suremaan, huomenissa ehtii nukkumaan. Heti kohta jostain lainaa saan, ja elämä on mallissaan. Nauran nauru suu, kapakassa kurjuus unohtuu. Eläessä esteet murskaantuu. Patomuuri on vain kynnyskuu. Kun tietä mittailen, hyvää seuraa etsien, valitsen vattuksen. Nautinnat ja humalat, nyt ei kuin taivaan jumalat. Technical Nagao, ladies and gentlemen, Härmänhäju, Juho Haapoja! Kyllä mä oon tosi tyytyväinen, oli hieno alku tälle toivottavasti jatkuvalle yhteistyölle P3 Boxingin kanssa.